No Hakone on mahdollistanut itselleni etenemismahdollisuuksia. Aina voi edetä, jos haluamista on ja tahtoo. Meidän yrityksessä se on mahdollista erilaisiin tehtäviin esimiestasollekin edetä ihan kenttätyöntekijästä. Aina kun meillä vaan paikkoja vapautuu erilaisista toimistotehtävistäkin, niin kyllä me aina yritetään yrityksen sisältä ne henkilöt näihin löytää. Voi aina aamuisin herätä ja lähteä hyvällä fiiliksellä työpaikalle. Että on se on niin kuin se juttu sitten, kun on oikeasti päässyt siihen hakoslaisuuteen. Poistamme huolesi, meidän yrityksen sloganikin on, helpottaa ihmisten arkea.